Mitä siis? Alussa! Aika lähellä. Varmaan alkamassa. Aivan oikein alkaa Dean Mehu-disko. Jee! Siis niin nimenomaan. Mä odotin kanssa jonkunnäköistä reaktiota, mutta kun mitään ei tapahtunut. Hyvä! Joku on sentään innoissaan. Mä ainakin olen. Nimittäin, tiedättekö sitä, että Dealta tulee semmonen levykin kuin Mehu-disko. Tossa meille kuukauden kuluttua 16.8. Ja siitä saatte kuulla nyt kappaleita, eikö se niin ollut? Kyllä. Ja sitten vanhemmille kanssa semmonen tässä vielä välissä, että tämä tullaan myöskin videoimaan tämä keikka. Ja se tulee tuonne Dean YouTube-kanavalle. Ja jos annatte lapsellenne luvan näkyä tuolla YouTube-kanavalla julkaistavalla videolla, niin silloin saa tänne tanssilattialle tulla tanssimaan. Eikö se niin ollut? Kyllä, hienosti. Kyllä. Tämä ohje annettu. Mä muistin. Sä muistit ilman lappuja. Ilman lappuja vähän vilkasin. En paljon. Et paljon. Mutta oot sä valmis? Mä oon valmis. Ootteko te valmiita? Eli mikäli vanhemmilta saatte luvan, että pätkä teistä voi sitten takapäin näkyä YouTube-kanavalla, niin tervetuloa tänne lattialle tanssimaan meidän kanssamme! Ei kuitenkaan ohiteta näitä sateenvarjoja, koska tänne tulee pari mun kaveria vielä jorailemaan. Mut hei, laitetaan Mehu-disko alkamaan, niin me saadaan sitten diskon käyntiin! Tervetuloa jorailee! Disco, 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 Mehu-disko, disco, disco, Mehu-disko, disco, disco, Mehu-disko, disco, disco. Tänään on mun ja mun kavereiden ilta, eikä naava saa näyttää ratakerilta. Illalla pukeudun kun oisin lisko. Meillä on Mehu-disko, jee, se on OMG. Tartut kaverin olkapäistä kiinni ja me. Vasen jalka takotahtia. Lainaan salaäidin huulipunaa ja veljen kameralla otan pari kuvaa. Illalla pukeudun kun olisin lisko. Meillä on mikä? Mehu-disko. Jee, se on OMG. Tartut kaverin olkapäistä kiinni ja me. Se on OMG. Nyt lähtee! Oikein käsi, vasen käsi, ylös taputaan! Oikein jalka, vasen jalka, takotahtia. Ja hypitään! Meillä on disco, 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 Mehu-disko, disco, disco. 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 Räpätään kokkoreita, kakkia, sipsejä, mehu. Tarjoon pelaa ja kaikki sitä kehuu. Tikkari kielen vihreäksi taipoo. Mihin jäätelö mahtua aikoo? Keksejä, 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 keksejä. Sitten letkan aion siirtyy, vauhti kiihtyy, vauhti kiihtyy. Oikein käsi, vasen käsi, ylös taputa. Oikein jalka, vasen jalka, takotahtia. Hypitään! Jee, se on OMG. Tartu kaverin olkapäistä kiinni ja me. Jee, se on OMG. Lähtee oikein käsi, vasen käsi, ylös taputaan. Oikein jalka, vasen jalka, takotahtia. Disco, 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 Mehu-disko, disco, disco. Meillä on disco, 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 Mehu-disko, disco, disco. Meillä on disco, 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 Mehu-disko, disco, disco. Disco, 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 Mehu-disko, disco, disco. Loistavaa, annetaan itselle aplodeja kokkeluttei. Ja seuraavassa kappaleessa jää sormista sakset. Näyttäkääs miten se onnistuu.
Ja sit leikellään ilmasta ja käsistä sakset. Hyvä, ja jaloista sakset. Loistava. Ja muistakaa aina katsoa siinä, että kaveri ei ole liian lähelle, ettei vaan ketään satu. Hei, ootteko te valmiita lähteä saksimaan? Loistavaa, mennään kakkosbiisiin! Marssitaan eka! Mietin, mitä sinä tekisi, sillä tahtoisin kovasti nähdä planeetat Marsin ja Venukseen. Lentää avaruuteen asti, joten tilataanko taksi vai raketti jopa 2? Mitä avuksi? Tehdään sormista sakset, naks naks, ja leikataan ilman reikiä, jotta voidaan nähdä avaruuteen. Tehdään sormista sakset, naks naks, ja leikataan ilman reikiä, jotta voidaan nähdä avaruuteen. Loistavasta marssitaan! Isosti! Ympäri! Ja lopuksi tulee hiks! Sit saksitaan tosi paljon! Niks! Hienoa, te osaatte upeasti ja seuraavaksi tulee ne kädet! Mut sitä ennen meidän pitää lennellä! Antaa unelmien elää, ei en yhtään pelkää. Tahtoisin lentää niin kuin linnut ja hyönteiset. Lentokone ei nyt auta, eikä iso tervaslauma. Tarvitsen taikasauvan, jolla taipaa ilma. Tehdään käsistä sakset, naks naks, ja leikataan ilman reikiä, jotta voidaan liittää kanssa tuuleen. Tehdään käsistä sakset, naks naks, ja leikataan ilman reikiä, jotta voidaan liittää kanssa tuuleen. Ja koreografia lähtee! Hienoa! Ja vielä viime jäljellä jaloista sakset! Tahdon seikkailla aina, minä olen tälle kiire paina. Matkustaa myyrien lailla, maankuoren alla. Poraanko maahan reijän, vai nousujen avulla tömistän? Ei, nyt mä tiedän, miten mennään. Tehdään jaloista sakset, naks naks, ja leikataan maahan reikiä, jotta voidaan hypätä maan keskipisteeseen. Tehdään jaloista sakset, naks naks, ja leikataan maahan reikiä, jotta voidaan hypätä maan keskipisteeseen. Hienosti teitte, upeeta! Kohta lähtee! Olette upeita! Sitten marssitaakin kunnolla! Hienoa! Taas itse aplodeja! Seuraava kappale onkin täynnä hyppimistä ja meillä on siinä sateenvarjot. Joten nyt muistakaa pitää turvaväli, koska sateenvarjo jos tulee naamaan, niin se on ihan hirveetä. Joten pidetään